No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaisikohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajanlasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana. Siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaan kuin mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa. Ei saatana. Vittu. Saatana. No mitä Sä oot kyllä yksi helvettiä? kyrvän syylä.